Tervetuloa Antunmatkaan. Moi moi. Tultiin justiin 9 päivän vaellukselta. Lähdettiin Norjan puolelta Kuolasjärveltä ja nyt palattiin tänne Kilpisjärvelle. Huikea reissu, mutta eiköhän lähdetä katsoa miltä se näyttää. Ja lähdetään kävelemään tonne Somasjärven Kopmajoen suuntaan, josta sitten kävelee eteläänpäin Kilpisjärvelle erinäisiä reittejä. Meillä on toista viikkoa aikaa, niin keritään katsoa maisemia ja pohtimaan aina, että missä ollaan. Mutta nyt me lähdetään käveleen tonne selän takana näkyvälle laaksoa pitkin kohti Somasjärveä. Katsotaan, mitä sitten seuraavaksi nähdään. No niin, mitäs nyt on tekee? Nyt mennään yli. Tuommoinen lyhyt ylitys tästä. Niin. Semmonen ylitys oli pieni, matala, mutta otettiin sandaalit jalkaa varmuuden vuoksi, ei kastella heti aluskenkiä. Kyllä tosta kiertelemälläkin olisi yli päästä, mutta nyt jatketaan sitten matkaa taas tonne vähän ylängölle ja lähdetään sitten kiertelemään tota aluetta eli kulkusuuntaan nähden enemmän oikealle. Nyt sitten tää reitti kääntyy kohti tonne Somasjärven suuntaan ja vielä kaartuu sit tuolta. Mut tosta Satulasta mennään yli ja sen jälkeen vielä lähdetään vähän niinku länteen, etelään ja länteen päin. Nyt ihan tarkkaan muista, mutta kulkusuuntaa nähtee oikealle, kierretään siitä. Niin yhdistetään tohon kalottireittiin jossain kohtaa ja siitä sitten mennään Somasjärvelle ja tuohon Kopman tuvalle, mihinkä meillä on etappi, mutta katsotaan nyt kuinka pitkälle päästään. Tää onkin vedet matalalle, pääsee kuivilla kengillä. Tää takana lukee Somashytta 8. Oikealle. Sit siinä on Sarajevo 30. Sappeni 39 ja 35 kahperus. Ei se mitään, me lähdetään jatkaan tohon suuntaan, niin tuolta jostain Satulasta niin lähdetään kiertään kulkusuuntaan nähden tonne oikealle päin, niin Somashytte tulee siellä vastaan. On tää vähän rankka reissu näin alussa. Alussa tota noin, kun on ollut flunssassa molemmat ja molemmat oltu flunssassa ja itse en oo päässyt pitkään aikaa kunnolla oikein liikkumaan, niin mennään tää alkumatka ainakin hissuksi ja tuskin me loppumatkastakaan maratonin vauhtiin lähdetään. Katsotaan mihin asti tänään sitten päästään totana ja mennään nyt sitten vähän niinku sen mukaan mitä jaksetaan. Siellä nyt näkyy sitten toi Somasjärvi ja Kopmajoen tuvat jää jonnekin tonne ja sieltä jatkuu kalottireitti sitten Pihtsukselle ja
tuolla on sitten Ritnitsokka. Me nyt sitten lähdetään kävelemään tuosta vielä monen 3-4 kilometriä ainakin eteenpäin. Miten menee? Hyvin menee. Tähän oli raskas eilinen päivä. Aivan hirveän raskas. Kuuma oli. Kunto aika huono flunssakausien jälkeen. Ja oltiin aika myöhään tähän. Tää on pieni lampi ennen Somasjärveä. Ja tähän leiriydyttiin. Nyt ollaan aamupalaa syöty. Ja aamupalaa syöty ja toi kahvivesi tuossa vielä kiehuu. Ja tästä me nyt ainakin jatketaan tuohon Kopmajoelle ja katsotaan sitten jäädäänkö me siihen Kopmalle sitten yöksi. Eihän tästä ole kuin joku 8 kilometriä sinne vissiin. No jotain reilu. Mä en nyt muista paljon ne tupien erot on, mutta tästä on 4 kilometriä vielä vissiin. Joku kilometri tuohon Somashyttalle. Ja siitä on 4, no 5 kilometriä vissiin. Mutta kävellään mitä kävellään ja pidetään hauskaa, jos pidetään. Tuntuu vähän siltä, että välillä on hauskanpito tässä hysteerisessä naurussa. Teipä siinä, me lähdetään sitten tosiaan tonne taustalla näkyvälle Somasjärvelle ja siitä sitten kierrellään Kopmalle ja sitten tuollahan on toi Ritnitsokka. Tuolla näkyy tuo haltia. Jos oikein tarkkaan katsoo, niin tuo haltin jyrkänekin näkyy sieltä, mikä on niinku tuossa pohjoispuolella. Tuo tommonen rusehtava, missä on vähän luntakin, niin se on Suomen puolella oleva osuus ja loput on Norjaa sitten. Siellä on toi Somashytta sitten ja toi taustalla näkyy toi Somasjärvi. Siinähän ne on Somaksen, tai siinä on Somaksen tupa. Somashytta. Nyt me oltais sitten Suomen puolella. Tuolla takana näkyy toi rajapyykki, mikä äsken sitten niin kuin ohitettiin. Norja ja Suomen välin raja tässä Somaksella. Nyt sitten käpetellään seuraavaksi tonne. Kopmajoen autio ja ainakin autiotupa, mutta siihen pihapiiriin katsellaan, että mihin me sitten niinku seuraavaksi suunnataan, että jäädäänkö siihen kalaan vai lähdetäänkö vielä eteenpäin. Se siitä selkeää kohta. No niin, siitähän sitä tultiin yli.
Yli tuo oli semmonen... Kuitenkin. Joo. Helppohan tuo oli, tosi helppo tärkeä. Nyt on kengät jalassa ja lähdetään jatkaa sitten taas matkaa. Siellä taustalla on toi seitäkivi ja sillä on merkittävä paikka ja varsinkin niin kuin aikaisemmille sukupolville ja paikallisille asukkaille tällä alueella. Niin turistit voidaan sitten vähän vilkuilla sitä ja katsella, mutta muuta antaa olla rauhassa. Toisen päivän ilta tässä menossa ja mukavasti meni pilveen tuo ilma tuossa ja tai nyt taas paistaa aurinko, mutta ilma viileni huomattavasti. Ja eilinen päivä oli todella tuskaisen kuumaa ja aurinko paistui koko päivää. Nyt iltapäivään asti on tänäänkin aurinko paistanut koko ajan ja onneksi täällä tuulee sen verran, että noi ötökät, niin ne ei ole niin aktiivisia täällä. Kalaa ei saatu tänään. Kovasti käytiin tuolla harjanteen takana on semmoinen lampare, joka on oikeastaan voi se kilometrin mittainen ollakin ja vai vähän toistakin ja aika syvässä rotkossa tuolla rannalta vähän heiteltiin, mutta kokeiltiin kuitenkin, että virvelit pelaa ja noin poispäin ja huomenna sitten taas lähdetään tuonne kohti Pihtsusta ja katsellaan, miten siellä sitten sitä reittiä niin kuin tehdään, että tuohon suuntaan kuitenkin mennään. Ja siellä se aurinko paistaa komeasti tuolla takana, että semmoinen päivä. Oliko sulla jotain? Hieno päivä. En tiedä kuuluuko tuotosti, mutta hieno päivä, ei muuta. Mut täällä me oltiin tosiaan, en tiedä puhuttiinko, että ollaan Kopmajoen tuvalla oltu, mutta tai me tuvalla oltu muuta kuin käytiin tänään syömässä ja taidettiin eilenkin käydä syömässä tässä. Siellä ei ole ketään ollut tässä, me ei ole ketään muuta kuin eilen tullessa nähtiin pariskunta, ulkolainen pariskunta vaikutti olevan, mutta he jatkoi sitten tuonne Somashyttan suuntaan. Mutta jos mitkä tämän muita nähty oikeastaan sen jälkeen, kun he oli tossa eilen iltapäivällä. Yksi helikopteri on nähty. Kotka nähtiin eilen ja tänään. Tämä oli toissa iltana itse asiassa. Mutta tässä oli meidän leiri ja niin jatketaan Kopmajoen vartta, kunnes sitten se reitti ylittää Kopmajoen ja kiertää vähän Ritnin suuntaan ja sitten se laskee Pihtusjärvelle. Mutta kelin pitäisi olla tänään kohtuullisen hyvä. Iltasella saattaa tulla vähän sadetta. Ei siinä, me lähdetään käppäilemään. Lähdettiin täältä Kopman tuvalta. Ollaan suurin piirtein tolla kohdalla. Tuossa lasketaan aika jyrkkä mäki alas. Tää rinne alas ja sitten ylitetään tuo Kopmajoki. Käytännössä vähän niinku kahteen kertaan tossa ja noustaan tonne Skaidin päälle. Mennään sitä kurua sit tosta. Päästään tuonne järvelle, niin tuossa on toi Kopmavarri, minkä mukaan toi
joki on nimensä saanut. Ja myöhemmin mennään sitten ainakin tälle kieppeille suurin piirtein kilometrin päähän Pihtsuksen tuvilta ja sitten me pohditaan siinä, että mennäänkö suoraan tuonne Haltijoen suistoon, eli Kovdajoen suistoon, mutta Haltilta laskeva. Siitä tultiin äsken ylitty. Periaatteessa kolme pientä ylitystä oli tuossa Kopmajoissa, tuossa mutkakohdassa, mutta siinä ei tarvinnut ottaa noita kenkiä tai vaihtaa kenkiä. Pikkusen meinaa olla lämmintä. Lämmintä tässä, kun on tuulen virettä. Siellä taustalla on toi Kopmovarri. Varri on nyt tuolla tässä Skaidin kohtaa nousemassa ja sen jälkeen tulee varmaan uusi nousu, mutta siellä taustalla toi Somasjärvi hämöttää ja hetken matkaa tätä nousta ja pidetään pian taukoa. No miltä se tauko maistuu? Nyt maistuu hyvältä. Kyllä, vettä vähän koneeseen ja rinkat pois siellä sitten vähäksi aikaa. Me toi yksi jontka ylitettiin ja vähän matkaa mennään, niin sitten alkaa semmonen suht koht ehkä hetki tasasta, mutta sitten on laskuvoitto tuolle Pihtukselle. Siinä nyt on kuitenkin muutama kilometri, mutta semmonen pieni nousuhan tuossa äsken oli, että minkäs teet? Täällä oli jotain päiväretkeilijöitkin vissiin tuolta tulossa. Ollaan siinä kohdassa, josta toi Kovdajoki, mikä tää oli, Kopmajoki erkanee tuosta kalottireitistä, eli Kopmajoki jää tonne ja kalottireitti jatkuu sitten tosta tonne Pihtsuksen suuntaan. Tuolla pilkottaa, niin se saattaisi olla Kovdoskaisi, mutta en ole nyt ihan sata varma. En kattonut kartasta noita suuntia. Ja tuossa on toi Kopmovarri tuossa. Vaan kyllä on hienoa paikka. Siinä olisi jääleinikkö. Tarkoittaa sitä, että ollaan aika lähellä kilometrin korkeutta tai ainakin 900 metriä. Muistaakseni, kun 900 metriä alkaa olla sellainen raja, missä niitä rupeaa näkymään. Siellä on sitten toi Ritnitsokka. Ja tuolla niin se on toi Pikku eli Etuhalti, eikä Kovdoskaisi niin kuin mä aikaisemmin väitin. Ja ihan tuolla nurkilla niin taitaa olla vähän niin kuin Haltin. Onks tuolla Halti tossa välissä? No siltä se vähän näyttäisi, että se Halti osuu siihen. Että niin erilainen kulma taas katsella tässä. Eli tuolla on toi Etuhalti ja siellä on kolme päiväretkeilijää matkalla Haltilla. Joka sitten lienee tuolla Nypyn takana. Ja tonne meidän reittikin jatkuu vielä. Sitten taas näillä näkymin Kopmajoen viimeinen ylitys ja tässä nyt näkyy jo vähän vettäkin alempana, näytti aika kuivalta, mutta ei muuta kuin lähdetään käppäilemään. Tähän on varmaan kasattu tarkoituksella tämmönen kivipato. Vähän kiikkeriä kiviä. Noin. Hyvinhän se meni.
Eli tällä hetkellä erottiin kalottireitiltä ja kulkusuuntaan nähden oikealle. Eli reitti olisi johtanut Pihtuksen tuvalle, mutta me oikeastaan tuosta tuonne Kovdavakin kohdille haltireitin varteen. Tämmöisessä kohtaa on kiva nähdä, kun kaukaa tulee sadekuuro, niin voi katsoa osuuko kohdalle, mutta sitten kun sä oot tunturin pahdan vieressä, niin sieltä se tulee vaan suoraan. Noille kieppeille tuossa ollaan menossa tuonne joen varteen, mutta katsotaan nyt lähempänä osuutaanko kuinka oikein. Tää on kyllä hulppea maisema, siellä näkyy halti. Haltin norjanpuolinen osa ja Ritnitsokka on tuossa vieressä ja toisella puolella Kovdoskaisi ja Pihtsusjunni. Täällä on tää meidän leiri. Yhtä sekasin kuin aina ennenkin. Siellähän ne tavarat. Äsken oli aika kova sade ja me tultiin tuolta Koppajoelta tänään. Siellä oli oikeastaan niinku tuolta. Poikastiin tuolta kalottireitiltä, ei vittu tuolta niinku Pihtsusten tupien kautta tulla, kun se olisi ollut ihan turhaa, niin tuosta oli aika hyvä erkaantua reitiltä. Ja oli vähän ajatus mennä huomenna tuonne Kovdoskaisille, mutta ukkoskuura ja mahdollisuus on sen verran kova, että taitaa olla parempi pysyä vähän pois tuolta korkealta paikoilta. Täytyy me jotain kehitellä. No, miltä se ruoka näyttää ja maistuu. Maistuu. Me otetaan hyppysiä. Täällä on miljoona hyppystä. On. Semmosta ruokaa se on. Siitä sitten ylitte. Semmonen oli se puron tai joen ylitys. Matalaa siinä oli, mutta hankalia kiviä muutama. Mitäs meni omasta mielestä? Liisa, mitä meni omasta mielestä? Sillä lailla. Keikkuen. Keikkuen meni. Keikkuen meni. No mut hyvää se tuli. Tärkeintä on, ettei ei satu mitään tuossa yrityksessä. Eihän tuossa toi virta on, mutta siinä on aika epämääräisiä kiviä ja painavat rinkat. Niin syytä olla aina huolellia kuitenkin. Kiirurahan sinne töpsähtää.
muutaman kilometrin siirtyminen tuolta Kovdavakkilta tähän Pihtsuksen tuvan lähelle tehty. Ja aurinko paistaa aika sitkeästi ja piti tulla kova sadekin tuossa välillä, mutta meni ohi. Ja laitettiin leiri pystyyn tuossa ja makoiltiin ja odoteltiin, jos toi sade tulisi ja menisi, mutta eipä se näyttänyt menevän. Avattiin vähän teltan päätyäkin tuolta. Ne tuulettuu paremmin, ei ole niin kuuma. Kyllä tuossa teltassa on aika lämmintä. Nyt on tosi aika viileä tuo tuuli ja nuo itikat hävisi tästä kokonaan. Voi olla tässä ulkona ihan niin kuin paita silleen, että... Mut semmoista tää Lapin vaellus on, että tästä kun katselee tonne ympärille, niin ihan täällä onko niinku upeita maisemia. Siinä on Pihtsusjärvi. Tuo on toi Pihtsusjunnia. Tuossa on Kovdoskaisi. Ja tuolta tulee sitten vastaan toi Pikku eli Etuhalti. Halti. Ja tuon kumparen taakse jää sitten taas toi Ritnitsokka. Semmosta. Teipä siinä. Pohdiskellaan maailman menoa tässä ja katsellaan. Jos vähän iltaisemmalla mentäis tonne Pihtusjärven päähän tai tonne Haltioin, eli Kovdajohkan suistoon ja kokeiltais sieltä vähän kalaa. Ja toinen on tuo Raisajoki vai mikä, niin on sitten taas tuossa toisessa suunnassa. Sellaista. Huomenta. Huomenta. Se olisi niinku viidennen matkapäivän aamu. Oltiin tässä Pihtsuksen, tai itse asiassa tuolla mökin pihamailla yötä. Edellinen päivä oli vissiin 3,5 kilometriä, kun käveltiin tuolta Kovdavakkilta. Ja nyt oli tämmönen vähän lepopäivä eilen. Ja tänään me jatketaan tosta Pihtuskönkään vierestä poliisien ja radajan tuvalle suurin piirtein, josta sitten mennään ensin. Siinä on kaksi semmoista mukavaa ylitystä tulossa edessä ja sen jälkeen jonnimoinen nousi tuonne Meekon satulaan, josta sitten pudotus alas Pieferille. Mutta palaillaan asiaan kohtaan. Onhan täällä vaan mahtavat nämä maisemat. Et joka kerta näitä saa äimistellä. Ja yllättävän monen kertaan kuitenkin ollut kohtuullisia kelejä, että on nähnyt. Että semmoista hernerokkasumua ei juurikaan kovin montaa kertaa ollut. Että kerran Haltilla ja muistaakseni kerran tuolla Ailakkavaaran päällä. Että kyllähän täällä... Täällä on ilo olla ja se on se syy, minkä takia tänne aina tullaan. Montako kertaa on oltu viimeistä kertaa reissussa. Että joku kerta sanon, että hei Pihtsus, onko tää nyt
toinen kerta sen jälkeen, kun me siihen mennään. Se oli varmaan se Nitnun reissu, missä tultiin toi, olisiko se ollut se 22 silloin. Vai 21 peräti, että en muista. Eipä sillä niin väliä. Nyt on sellainen hieno sää, että on taas tyyntä ja aurinkoista. Näin niin kuin vaelluksen kannalta aika rankkaa, kun hyttysparvet täällä seuraa perässä ja mäkärät. Ja nyt niitä on pikkusen vähemmän tässä ja sitten toisaalta niin on ihan jumalattoman kuumaa kävellä. Sopisi semmoinen pilvinen tuulinen keli niin ihan mukavasti tähän siirtymisiin. Ja leirissäkin olisi kiva, jos tuulisi. Niin pitäisi nuo hyttyset vähän paremmin loitulla. Mut hiljasta on. Ei ole kovin kauheasti ollut väkeä. Muutama oli tuvalla. Liikkeellä ei just nyt käy ketään tässä. Helikopteri on kerran mennyt tuolla Haltin tuvalle. Ja oliko eilen vesitaso hakenut jonkun täältä. Että aika rauhallista. Telttoja oli loppujen lopuksi aika vähän pihtsuksella. Niinpä, oliko neljä? Oliko me oltiin viiden nyt? Siitä tuli viides sit meidän jälkeen vissiin. Yksi, kaksi. Joo, viides. Viisi. Joo. Siinä menis kihu. Siinä on sitten pikkusen enemmän kiveä, semmonen 75-100 metriä. Semmonen olisi toi pihtsuskengäs. Hieno putous ja komeen putous tällä reissulla. Ei niitä montaa Suomessa olekaan tämmösiä. Mut sitä me kuvailtiin, koska varmaan oltiin tunnin verran kaiken kaikkiaan. Pidettiin vähän taukoa ja lähdetään nyt sitten tonne alajuoksulle ja ylitetään sieltä tuolta joki. Ei muuta kuin menoksi. Korpinpoikainen. On oikein perinteinen korpinmaasto. Eli tuolta alhaalta noin kilometrin päästä, niin suurin piirtein tupien kohdalta mennään yli. Jatketaan sitten tuonne alaspäin ja mennään vähän kauempaa toi toinen joki yli. Ja sitten lähdetään kävelemään tuonne ylös Meikonvaaran satula. No niin, siitä sitten olisi kohta menossa Pihtusjoen ylitte ja
näyttää vähän niinku tommoselta. Tuolla on itse asiassa tuo poliisien tupa ja tuolla on rajan tupa. Mennään tosta yli, jonka jälkeen sit jatketaan tuota harjua pitkin. Tässä on vähän kivisempi kohta. Tässä. Siinä on iso kala. Tässä on vähän tämmöistä isoa murikkaa, että kato mihin menee jalka. Kaloja täällä ainakin. Mä kävelen näiltä päältä nimessä, mistä pääsit. Hankalan terävä kivikko. Miten meni? Hyvin meni, kun ei kaadu. Niinpä. Satute. Nyt meillä on kamat kasassa ja lähdetään Meikonvaara tuossa sen vierestä. Noustaan tuonne ylös tuonne Pieferjärvelle. Ja tuolla jossain tuolla Lossun suunnalla niin on melkoinen ukonilma päällä, mutta se ei näyttäisi tulevan se rintama onneksi tänne. Mutta sellaista me lähdetään taas jatkaa matkaa. Nyt on vähän synkän näköinen rintama tuolta tulossa vähän niinku päälle. Miten menee? Täällä ollaan vähän niinku sateen armoilla. Emme muuten tähän jääty odottelemaan, mutta kun paukahti tuohon tosi lähelle äsken jo salama. Toinenkin, että odotellaan nyt meneekö se ukkonen ohi. Vettäkin tulee ihan kivasti, mutta tässä on kiva. Kiva tälleen lötkötellä ja tuolla päin se rintama oli ja sinne me ollaan matkalla. Odotellaan tässä vähän aikaa ja ihmetellään. Siellä on selkeätä sadetta ja sitten tuolla Urttaslaaksossa, niin siellä näyttäisi sateleva ja tuolla vähän näkyy Meikon pahtaa, Urttas pahtaa tuossa vasemmalla. Sinänsä oli rentouttavaa köllötellä tuossa äsken sateessa, vai mitä? Joo. Siinä me oltiin patjat alla, makoiltiin kuorivaatteissa. Ja ainakin itse heräsin kuorsaukseen jossain kohtaa, että ilmeisen rentouttava hetki oli. Että itse asiassa niitä salamoita ei sitten kuitenkaan ollut kuin ne kaksi. Kaksi mun mielestä. Että ei osunut kohdalle tällä kertaa. Ja tämmöisellä aakeella niin kovin mielellään kyllä haluaisi lähemmäs niitä tulevankaan. Että se oli hauska kokemus. Nyt oltaisiin sitten laskemassa tuonne Pieferjärvelle. Tuolla on tuo järvi. Järvi, mutta suurin piirtein tuohon kohtaan ehkä laitetaan joen varteen teltta. Huomenta. Huomenta. Se olisi kuudennen matkapäivän aamu. Aamupalat on syöty ja lähdetään päiväretkelle tuonne Meikonvaaralle. Siinä on semmoinen 2,5 kilometriä suuntaansa.
nousua ihan mukavasti, joku 300 metriä ylöspäin suunnilleen. Suunnilleen, mutta käydään katsoa sieltä vähän maisemia. Se menee toi huippu just yli 1000 metriä, eli 1019. No miltä se reitti näyttää? Vähän on kivikkoa, mutta ei pahaa. Täällä mitään kivikkoa. Täällä on jopa ruohoakin jossain. Nyt näyttää siltä, että ollaan aika lähellä jo Meikonvaaran korkeinta kohtaa. Veikkaan, että se on tuo kivikasa tuolla keskellä. No niin, miltäs nyt tuntuu? No, tää. Huikea paikka. No sitä tää on. Jos tästä nyt semmonen pikainen 360 kuva, niin siellä on Saivaara, Kahpelusvarri, Kahpelusvaarat, noita tuntureita en kaikkia muistakaan tuolta. Tuolla on tuo Urttaspahta ja Urttas noiden järvien takana, niin siellä on Urttasvaara, kunnes tulee Kovdoskaisi, toi korkea tossa. Se on yli tonninen. Ja toi Satulakin on tonnissa ja sitten tulee Pihtusjunni. Sitten tossa on toi Pikku eli Etuhalti. Ja olisikohan tossa, olikohan nyt Suomen korkein, toisen kolmanneksi korkein tunturi, niin tuolla Pihtusjunni ja Etuhaltin välissä. Nimeä en muista, ei se Masetvarri muut ollut, mutta joku Marfevarri, joku tällainen, mutta katsotaan mikä se on. Siellä on sitten toi halti tuolla keskellä, vähän vasemmassa reunassa Suomen korkein kohta ja sitten huippu löytyy enemmän oikealta. Ja siellä on sitten toi Ritnitsokka. Ja jossain tuolla suunnalla sitten lienee toi Somasjärvi. Sieltähän lähtee Valtiokin, niin se menee tuolla vähän kauempana sitten noiden tuntureiden taustalla. Puhelin jotain Marfevarria, että se olisi tossa, mutta se on Kiedetsohka ja olikohan 1285 metriä korkea, Suomen kolmanneksi korkein kohta ja Suomen toiseksi korkein tunturi, huippu. Ja se Marfevarri, niin se on tuon Kovdoskaisin tuolta vasemman puolella saattaisi vähän pilkottaa, niin se oli yhdeksänneksi korkein. Vähän yli tonninen sekin. Ja tällä Meekon toisella huipulla täältä näkee sitten tuonne Porojärven suuntaan. Tuo Meekonjärvi jää tuon pahdan taakse. Tuo ensimmäinen on Skadjajärvi. Oikealla tuolla on Saijärvi. Venejärvi on tossa, sitten tuli toi Jokasjärvi ja toi viimeinen on Porojärvi tuolla. Ja sit tossa keskellä on tommonen, ennen Jokasjärveä, niin on toi Reikämaa ja siellä on Reikämaan kirkko. Siitä me kuvattiin joku vuosi sitten videota, kun käytiin. Ja toi tossa on Anjaloan pakti. Ja kun mennään tuonne, niin tuolta löytyy toi Saivaara. Nyt on niin kova vastavalo, ettei välttämättä saa kunnolla, mutta Saivaara oli vähän yli 700 metriä. Sieltäkin on ihan kivat näkymät.
Mut tämmönen paikka on tää Meekon vaara. Nää kaksi huippua tossa, että tää on varmaan useammalle tunnettuna tuolta Meekon pahdalta, mikä on sit kameran takana ja oli tuolla niinku Meekon järven puolella. Sieltähän se useimmiten tunnistetaan se pahta. Pahta tossa, mut oli kyllä semmonen paikka, että ihan ehdottomasti käymisen arvon. Ja se jaksa laskea, kuinka monta 1000 metrin huippua täältä näkyy. Että tuolla takana nyt ainakin on 4 ensimmäistä. Että se on se Halti, Ridnitsokka, Koudoskaisi ja sitten se kolmanneksi korkein paikka, mutta Tunturi. En muista. En muista minäkään. Sitten Marfefari oli siellä se 9. korkein. Sitten tuossa on nuo Kahpelusvaarat. Kahpelusvaarat näkyy tähän ja saattaa näkyä tuolta Termiksen suunnalta Jollanoaivia ja Termistä ja Termiksen siis vaaraa sieltä. Et aika paljon. Nyt näyttää siltä, että tuolla niin kuin on saderintamaa liikenteessä. Aika kaukana, varmaan 20 kilometriä, mutta ainakin yritetään päästä ennen sitä pois täältä. Nyt lähdetään kävelemään alas ja ihan kivan näköinen reunus tossakin, että täytyy tuolta yrittää päästä pois. Löytyyhän täältä joku vähän helpompi ura. Onko mieli maistua? Ei, mut hyvin sä löydät noin. Tää kyllä täältä aina löytyy. Aina täältä joku kohta löytää, vaikka tää vähän lohduttoman näköistä, mut nyt ollaan taas hyvällä linjalla. Helppo kulkea. No, näillä kivikoissa on oltava sen verran varovainen, että pääsee takaisin. Ja niin kuin tässä matkalla huomaa, niin kaikki täältä ei ole päässyt takaisin syystä tai toisesta. Katot se Pieferjärvi, niin ensimmäinen lompolo. Piirtein tuolla kohtaa keskellä kuvaa, niin siellä näkyy pienenä tummana semmoinen teltta. Siinä on semmoinen reilu 200 metriä pudotusta alaspäin vielä. Nyt näyttää siltä, että me ei enempää leiriä kohti mennä tässä vaan. Mennään semmoinen 0,5 kilometriä tuonne Urttaspahtaa kohti ja lähdetään sieltä pudottaa leirille. Tää juonne vei vähän turhaan jyrkälle kohdalle. Herää kysymys, että mikähän sieni tää on. Siinä olisi tuo Pieferin kivikaare. Eli muinainen poroaita. Aika paljon se on murtunut tosta, mutta kyllähän täällä materiaalia on ollut millä tehdä, mutta ihan jumalaton työhän tuommoinen aita on kasata. Ja oikein mukavaa täällä on liikkua, kun katselee tätä vieressä olevaa kivikkoa. Tää on ihan kunnon rakka. Tuolla näkyy ihan puuaitaakin sitten. Että ja tuolla takana on vielä keppeä, ettei se ihan pelkästään kivistä ole tehty, mutta ainakin osa on siitä tehty. Semmonen oli tuo Pihtsuksen kivikaaret. Aikamoisen kivikon keskeltä sollaa ja jäätiin jonkun 5-60 metrin päähän tuohon ja ottelin dronella kuvaa. Niin mennään varmaan jotain syömään tuossa ja juomaan kahvia ja pohditaan sitten mitä kaikkea tuossa tehdään. Et käydäänkö tuossa Pieferijärvessä kalassa? Sitä en ole kysynyt keltä, että saako sieltä kaloja, mutta on me niitä kalattomia järviä ennenkin löydetty, mikä on aina yleensä aika helppoa. Eiköhän kuulla vaiheta paikkaa. Tää on niin kivinen paikka, että ihan turha heitellä. Eli sitten 7. matkapäivän aamu.
Ollaan oltu pari päivää tässä Pieferin alueella ja teltta oli tossa. Teltta oli tossa ja tota, no, nyt me lähdetään sitten tuonne Kahpelusvaarojen päälle kiertämään sieltä Kuonjärille ja katsotaan jäädäänkö me Kuonjärille vai mennäänkö pidemmälle. Onneksi rupesi ihanasti tuulemaan. Tää on ollut aika pätsiä tää reissu paikotellen. Että ja aurinko porottaa tänäänkin taas käytännössä pilvettömältä taivaalta. Tarkoittaa sitä, että aika kuuma, jos toi tuuli yhtään helpottaa. Ei mitään, pistetään rinkka kyytiin ja menoksi. Noin. Voi näyttää pelottavalta, mutta ehkä helpoin tapa laittaa painava rinkka selkään. Noniin, heippa. Jos tosta pääsee yli ja sit tuolta noin ja katsoit pääseekö tuolta helpommin yli. Olisiko se? Kokeillaan. Tässä nyt valmisteltiin vähän tuommoista ylitystä tossa ja tota jostain kohtaa tuot saattais päästä kenkiä ottamatta, mutta me nyt kuitenkin vedetään näillä sandaaleilla. Täällä on ihanan raikasta vettä. Mutta jos mä en ihan kauhean väärässä ole, niin tää on viimeinen ylitys, mitä me tullaan tällä reissulla tekemään. Että miltäs näyttää? Viisi on aika hyvä. No. Tämä meni helposti. Vanhalta konkarilla. Nyt ei muuta kuin petiä päin. Mennäänkö niinku tohon suuntaan? Siihen johtuu, mikä nyt näyttää hyvältä. Tää onkin matalaa tää loppuosuus. Voi vitsi näitä maisemia, niin tässäkin tämmönen puro ja tai jokihan toi nyt on, mutta Pieferjoki, niin tota eihän täältä niinku maltais jatkaa mihinkään. Toisaalta me yksi päivä täällä oltiinkin ja tuolla oli toi meeko. Onks tuolla urttaspahto? Se on urttaspahto, mutta tuolla taustalla näkyy toi Saivaara ja niinku Liisa sanoi, niin tuolla on toi urttaspahto. Tulee ihan semmonen kesäinen rantamökki fiilis ja hiekkaranta fiilis, kun aurinko rasva haisee. Nyt on semmonen aika ihana tuulinen hytty siellä jo. Tuon leiripaikan jälkeen suurin piirtein ei ollut mitään ongelmaa niistä eikä mäkäröistä. Tässä tehdään vähän reittisuunnitelmaa. Jätetään toi kivikko tuolta pois. Näen tuolta semmonen vihreä linja. Vihreä linja tonne ylös. Vältetään suurimmat kivikot. Täällä niitä paikotelle riittää aika mukavasti. Mutta tästä on varmaan hyvä lähteä meneen. Mitä? Kaksi reissua vielä voitaisiin. Ainakin jos kunto kestää. Niin toinen tuolla. Dinnulta ja sitten tuolla. Pintusyntiä.
lähdetään kävelemään, katsotaan kuntoa. Tekikö tauko? Tauko teki hyvää. Aina hyvä ottaa rinkka pois selästä. 10 minuutin tauko. Taas jatketaan tonne. Siinä on nyt Kahpelusvaaran. Tää Kahpelusvaarat. Me ollaan tämmöisellä tunturiylängöllä. Tää pikkuhiljaa alkaa tämmönen tunturinummi. Nummi, missä on vähän siellä saa kiviä, mutta tosta taitteesta niin tää suunnataan siihen suuntaan ja kävelään siitä sitten eteenpäin. Sieltä tulee Kahpeluskurusta semmonen, mikä tää on, joki ja puro. Siinä varmaan pidetään pieni tauko ja siitä ei oo kun vajaa kilometristä nää kalottereitille, missä lähdetään Kuonjärin mökille Tuvalle. Mutta tuoltahan me tultiin. Tultiin tuolta Laaksosta. Ja hyvällä meiningillä ollaan tässä. Ja nämä maisemat täällä vaan niin joka suuntaan. Tunturi ja tunturin perää ja erinäköisiä tönttäreitä. Vaikuttaa siltä, että ollaan menossa Kuonjaria kohti, kun rupeaa tuulemaan. En muista ne kerrat, mitä siinä on mennyt, niin aina on ollut aikamoinen tuuli. Tuuli tota noin siellä. Mutta olikohan meillä nyt vielä 6 kilometriä sinne vai mitä meillä on? Suurin piirtein 5-6 kilometriä matkaa, mutta ja nyt... Viisi jotain. Joo. Mutta matka... Tai tuo maastohan näyttää mukavalta. Kun taas löydän meidät tossa noin. Tossa noin olisi tommonen, ollaan tossa. Sitten kun katsotaan tohon suuntaan, niin onneksi ei ajateltu käydä uimassa tai ottaa vettä tosta. Siinä on järvi, niin kuin näette. Mut me jatketaan vielä vähän eteenpäin tonne. Jos sieltä saatais se puro, mitä ajateltiin. Taas korkeita töntäreitä täällä. Mennään ja tuolla näkyykin tuo Kahperuksen maja. Viime vuonna tavattiin Termiksen lähellä kalastaja, joka kertoi, että hän on tänne Kahperuskurun lähelle laittanut oman firmansa perustamislaatan. Ihan vahingossa osuttiin kohdalla. Se on siinä. Siinä se on Sihtakurran majaraunio. Pari vuotta sitten me lähdettiin tuonne Kahpeluskurun kautta. Lähdetään tästä tuonne Kuonjärin Tuvalle toista kautta. Oi. Mites menee? Hyvin. Nyt menee hyvin. Missä me ollaan? Ollaan Kuonjärjoella. Kuonjärin Tuvan läheisyydessä. Teltta pistettiin pystyyn tuohon ja kello on tällä hetkellä, saa käännettyä käteni, niin se on suurin piirtein 4 tossa ja tota noin, niin ruvetaan kohta evästelemään ja ainakin juodaan vettä, jos lisää muuta ja katsotaan mitä tehdään. Teltasta on pääty auki, niin tuulettuu vähän paremmin. Paremmin toikin tuossa, niin teisiin me vähän kotiudutaan ja katsotaan vielä mitä korjuuksia tänään keksitään.
huomenta. 8. matkapäivän aamu. Ollaan Kuonjärillä ja leiri on tästä purettu ja lähdetään pikkuhiljaa köpötteleen tonne Saarijärven tupaa kohti ja katsotaan käydäänkö tuossa Kuonjärin kalkkinipalla. Ensimmäinen kunnolla viileä yö, sillä että on mukava, niin oli kova tuuli, viileä. Nyt vähän jo aurinko paistaa taas, mutta edelleen tuo viileys tekee, mutta tänään on vähän enemmän aurinkorasvaa päällä. Ja tuosta köpötellään semmonen mäki tuonne 900 metriä. Reitti lähtee tuonne. Tässä jossain seuraava. Tuo näkyy tuolta. Näille kuivilla ja sitten tuohon terävälle kärjelle. Terävälle kärjelle ja tuosta. Ja sitten voitaisiin tuu veteen, kun sulla on tuut varaa. Kohtuullinen tuuli. Tässä ollaan tuon Kuonjärin kalkkinipa ja tuulihuippujen välisessä satulassa aika lähellä. Vähän matkan päässä on toi kalottireitin se korkein kohta. Pikkusen sivussa tuosta takana olevasta kalottireitistä ja jätetään rinkat tähän ja lähdetään kävelemään tuonne kalkkinipalle tuossa. Ollaanko taas ihanissa maisemissa? Joo. Me niin tykätään tästä tämmöisestä nätistä hiekkapaikasta. Tässä on nyt vähän isompaa hiekanjyvää. Nyt on vaihteeksi vähän helpompaa kivikkoa kulkea. Tuolla oli semmoista louhinkoa. Reittivalinta oli melkein onnistunut. Ollaan jo lähes huipun tasolla, mutta aivan jäätävä louhikko tuossa välissä rinteessä. Mulla on jotenkin sellainen mielikuva, että me mennään tuolta sitten takaisin vähän vehreämpään maastoon pikkusen kiertä. En muistanut ollenkaan, että täällä on tämmönen pomppu välissä, mutta melkein ollaan perillä. Nyt täytyy vaan hiton varovasti mennä toi kivikko alas tosta. Tämmöstä kevyttä näppärää kesäpolkua. Nyt kun otat vielä lopun varovasti, niin ei käy mitään. Tässä alkaa helpottaa. No niin. Joko hymyilyttää? Joo. No niin, nyt ollaan aika lailla huipulla ja kiinnittyy huomioon tuollaisiin raidallisiin kivenpalasiin tuossa. Ihan mielenkiintoista rakennetta. Jopa se on tuulta tällä kertaa. Joo, tuollaisia noustuja kiviä. Kiviä mä käppäilen vielä vähän eteenpäin. Siellä ne olisi Kuonjärin tuvat alhaalla, mistä aamulla lähdettiin. Vähän alempanahan ne on, hieno paikkahan sielläkin on. Nyt ollaan vähän niinku huipulla. Jossain kilometrin pintaa, että miltä se nyt tuntuu. On täällä hienot näkymät. Aivan mahtavaa. Tuolla menee kävely. Joo, sielläkin menee porukka. Täältä on kiva kattella ympärille, kun joka puolella kulkee ihmisiä. Niin on. Eli siellä on noin Peltsan vuoristomassiivi. Ja paras näkyy ihan tuolla tuulihuipun takaa. No näkyy tuolta Saanakin sen puoleen. Sitten tuolla on noita Norjan vuoria isoja. Manfjelletti, mikä on tuossa tuulihuippujen keskellä. Ja muita mä nyt en muista ulkoa. Tässä on sitten tää Kahperusvaarat. Tää oli Kuonjär varri tossa ja tuleekin sit seuraava kysymys, että meillä on kaksi reittivaihtoa, kierretään tuolta kallioiden päältä tai sit mennään tossa melko suoraan sinne meidän rinkkojen luokkaan. Mitäpä lottoa, että kumpaa lähdetään? Siinä se olisi kalottireitin korkein kohta. No
tuosta tuo kivi ja navigaattorikin näyttää 979 metriä, niin sitä ollaan, 980 pyöreistä. Tuolta menee sitten reitti sinne Saarijärvelle. Jonkun matkaa vielä mennään. Siinäpä niitä on erikoisen näköisiä sieniä. Minkälainen keitos noista tulisi? Aika paljon puhutaan Saarijärven kivikoista. Ja täällä on kivikoita rakkaa ja vähän parempaa reittiä. Tää on nyt sitä kivikkoa. Tossakin menee selkeästi polku, kun vaan vähän aikaa kattelee. Eipä siinä, tuolla näkyy jo noin tuvatkin, että jonnekin varmaan vanhojen tupia luottaa johonkin, niin pistetään teltta pystyy ensi yöksi. Siellä näkyy Termisvaara ja Termiksen pahta. Sen tällä puolella on Termiksen autiotupa ja, tai Termisjärven autiotupa ja Termisjärvi. Ja siinä näkyy toi Salmikuru tänne päin. Termisvaaran tällä puolella vaan siinä on Salmivaara ja sen tällä puolella Salmijärvi. Siellä me oltiin viime vuonna kalassa. Mutta nyt me mennään tuohon Saarijärven vanhan autiotuvan, todennäköisesti vanhan autiotuvan lähelle johonkin teltalle, jos löytyy paikka. Mutta käydään ensin katsoa ne uudet autiotuvat. Siinähän ne Saarijärven uudet tuvat olis. Saarijärven autiotupa. Tuolla taaempana on sitten tuo varaustupa. Katsotaas millainen tää tupa on sisältä. Siinä on hellat ja kaapistot ja harviaan uuni. Parit pöydät, muutamat laverit. Vesipaikka on sitten vähän tuolla kauempana, että kauempana, mutta muutenhan täällä on kaikki vessat ja muut tarjolla. Täällä on sitten kuivaushuone, jota lämmittää samalla aika monessa muussa paikassa, niin toi kaminan hormi. Siisti uusi tupahan toi on tossa ja muuten, mutta me nyt kömmitään tonne vanhan tuvan kupeeseen jonnekin yöpymään teltta. Siinä on Saarijärven vanha autiotupa, se on suljettu, mutta alun perin tän piti maaliskuussa hävitä tästä, mutta eipä näköjään ole sitten hävinnyt, en tiedä mikä on päivän tilanne. Huomenta. Se on nyt sitten viimeinen aamu käsillä ja tuonne saanan töntäreen taakse tarvitsisi tänään käppäillä, niin sitten ollaan tää vaellus tehty. Aika haikein mielihän tässä ollaan. Ruvetaan miettimään niitä hienoja muistoja, mitä tältäkin reissulta taas sitten jää. Tähän jää paljon. Nyt tuulee taas niin mukavasti, että noi varsinkin mäkärät hävisi tästä leiristä, että niitä oli aamulla ihan älyttömästi. Ja ne on ollut semmonen aika valtaosa täällä reissulla, vai mitä Liisa? Että mäkärät. Kyllä.
niitä täällä on riittänyt hyttysiä. Alkumatkasta varsinkin tuonne oikeastaan Pieferjoki oli vähän semmoinen niin kuin katkaisukohta, minkä jälkeen tuulet ja muut hävitti nämä itikat. Ja nyt ne tähän Saarijärvellä tuli taas sitten takaisin. Täällä on tämmöinen vähän pusikkoisempaa. Niin ja on ollut tyynempää. Niin onneksi tuo aurinko nyt nousee sen verran, että alkaa taas tuulemaan. Ja melkein pikkuseen vastatuuleen päästään käveleen. Niin ei niistä luulisi enää hyvä, että haittaa oleva. Sateita on ollut tosi vähän. Yksi kunnon sadekuuro ollut. Ja siitäkin silloin nautittiin siinä Meekon satulaan noustessa. Mut joo, ei siinä. Suurempia havereitakaan ei ole sattunut. Ehkä muutamia semmosia ohikävelykuvauksia on tehty vähemmän kuin putos toi jalusta. Jalusta tuossa aika alkuvaiheessa kivikkoja. Sitä ei enää voinut käyttää sitä niin Mut näin. Aika raskas reissu on ollut ja on vähän niinku oltu vapaalla ja saattanut osittain jäädä kuvauksetkin vähemmäksi näiltä joka hetkestä. Että ei ole leirielämää hirveästi jaksettu kuvata, kun on ollut semmoinen hyttysarmeija ympärillä. Mut näin. Nyt me ruvetaan sitten pistelemään rinkkaa selkää ja lähdetään lompsiin sitten kohti Kilpisjärven kyläkeskusta. Kyllä tää vaan taas. Tänä vuonna on aurinko sitten hellinyt vähän liikaakin paikoitelleen, että alussa paloja. Hikoili ja varmaan lämminpäivä tulee tästäkin. Niin viime vuosi, kun oli sitten melkein joka päivä sateessa, niin näin ne vaihtelee vuodet. No niin, suu kiinni ja menossa. Se on sitten tämä meidän reissun surullisen puppuoli, eli me on poistuttu erämaasta ja joudutaan taas sivistyksen maailmaan, mutta reissu on heitetty. Meidän mielestä onnistui aika hienosti. Kyllä. Aina jotain pientä haveria, mutta sille ei voi mitään. Säätkin oli ihan kohtuulliset, niin kuin nyt näittekin, mutta ei siinä hei. Kiitoksia, kun jaksoitte katsella tänne asti. Palataan seuraavaan videolla. Moi moi! Moi moi!